Kemiläinen keksijä Mauno Kassler on kehittänyt uudenlaisen munalukon hyvinkin kirjaimellisesti, sillä laite avaa oven tunnistamalla käyttäjän peniksen. Tämä on siis munalukko. Kyllä. Miten tämä laite oikein toimii? No siis, tämähän toimii sillä lailla, että lukko asennetaan oveen ja talon omistaja laittaa siittimen tuonne sisälle ja lukko aukeaa. Että jokainen pelishän on ainutlaatuinen. Aivan niin kuin sormenjälkikin. Mistä saitte idean tähän laitteeseen? No se lähti oikeastaan siitä, kun maailma on kyllästynyt siihen, että kun minä aina kännistä päässään tuun kotiin ja avaimet on loja ties missään. Niin siinä sitten yksi rapulla aamusta hirveä huutoa kuunnellessa voisin miettimään, että mikä se on semmoinen, mikä on aina mukana. Niin muna on aina mukana. Tässä meillä nyt on tämä munalukko asennettuna. Se on tosiaan minun munan mukaan ohjelmoitu. Siitä jos toimittaja yrittäisi päästä sisälle, niin ei pääsisi. Entä jos käyttäjiä on useampia, niin miten laitteen hygienia? No tuo sisäosa, se on vuorattu semmosella hunajan ja käsidesin sekoituksella, että siitä ei kyllä äkäisinkään hivi leviä. Ja te uskotte, että tästä tulee hittituote? Tuo aivan varmasti. Siis näitä tulee olemaan jokaista kokoa. Ihan koko perheelle. Pikkusesta pojasta aina sinne isompaan kölliääseen asti. Ja turvallisuusaspekti totta kai se tärkein asia. Se on aivan huippuluokkaa. Eli 3 kertaa, kun väärän vehkeen laittaa tuonne sisälle, niin punainen valo syttyy. Ja sehän tarkoittaa sitä, että silloin se leikkaa varresta poikki. Se kärkivinkula tipahtaa tänne koteloon. Se on turvallinen kotelo. Sitä et sieltä pois saa. Tietenkin talonomistaja sitten seuraavana päivänä pääsee käpistelemään sitä. Ja sitten se voi vie vaikka poliisiasemalle tutkittavaksi. Vaikka ei siinä kyllä paljon yleensä tutkimuksia ole tarvittu, kun eipä ole vielä tullut semmoisia tapauksia vastaan, etteivät olisi tullut itse hakemaan.